Hieno homma, että näin moni on päässyt paikalle tänään toisena päivänä kuuntelemaan Azure Trackin ensimmäistä luentoa. Ja näin moni, vaikka illalla on todennäköisesti osalla mennyt kohtuu myöhään. Pahoittelen, että jos näyttää siltä, että puhujalta loppuu kunto puolessa välissä, niin se ei johdu iltajuhlista, vaan siitä, että pari päivää tässä keuhkokuumetta potenut ja vähän voimat kadonnut sitä myöten. Mutta siitä huolimatta niin hypätään suoraan asiaan. Eli tarkoitus on käydä tänään läpi meidän yrityksen kokemuksia Azure-pohjaisen pilvipalvelun rakentamisesta. Eli aloitetaan sillä, että pohditaan keinoja ja tapoja, millä me voidaan hyödyntää Azure-resursseja kustannustehokkaasti. Eli mietitään sitä, että kun me maksataan niistä resursseista, niin miten me saadaan sitten kaikki teho, kaikki eurot irti. Sitten mennään vähän teknisempiin asioihin. Käydään tätä meidän esimerkkikeissin arkkitehtuuri läpi ihan yleisellä tasolla. Ja käydään läpi esimerkiksi sitä, että minkä takia me ollaan päädytty valittamaan Node.js, tai minkä takia me ollaan hyödynnetty MongoDBtä tämän meidän palvelun toteutuksessa. Käydään aika paljon läpi Azure Table Storagea, mitä me ollaan opittu siitä, miten se suorituskyky menee, miten sitä voidaan optimoida. Mutta pääpaino kaikessa tässä esityksen sisällössä on tämmöinen lessons learned tästä meidän keissistä. Eli mitä me ollaan opittu siitä, kun me ollaan tämä palvelu rakennettu, mikä on toiminut, mikä ei ole toiminut ja mitä me tehtäisiin nyt toisin. Ja jos kysymyksiä tulee, niin meillä jää lopussa ihan hyvin aikaa ja käydään niitä kysymyksiä siinä kerralla läpi. Mutta aloitetaan ihan lyhyellä esittelyllä. Niin olen Mikael Koskinen, Adafi Oyn perustaja. Adafi on jyväskyläläinen IT-alan startuppi, joka on perustettu kesäkuussa 2012. Ja me ollaan Pittsburgh Plus-yritys Suomessa. Ja parhaiten, jos haluaa seurata meidän toimintaa ja tapahtumia, niin ehkä oman Twitter-tilini kautta saa parhaiten kiinni siitä, että mitä me tehdään. Ja tämä meidän esimerkkikeissi, mitä me käyn läpi tässä luennon aikana, on Ventus.com-analyysipalvelu Windows-sovelluskehittäjille. Ja käytännössä tämä on sovelluskehittäjille tarkoitettu analyysipalvelu, mistä saa yleistä tietoa omien sovellusten menestymisestä, siitä, että mitä virheraportteja, miten esim. Uudet päivitykset, tuleeko niitä myötä enemmän virheitä, onko vähemmän bugeja, mihinkä suuntaan nämä menee. Sieltä saa käyttäjien arvostelut maittain luettua yhdellä silmäyksellä. Ja sitten tämmöistä yleistä tietoa siitä, että kuinka moni sitä sun sovellusta käyttää, kuinka aktiivisesti he sitä käyttää, esim. Viikkotasolla, kuinka monta kertaa käyttäjä yleensä käynnistää sen sun sovelluksen, ja mitä toimintoja hän sieltä käyttää, ja minkälaisilla laitteilla. Ja tämä palvelu toimii Windows Phone-sovelluksilla, ja myös Windows 8 on tulossa tässä ihan lähiaikoina. Mutta ei enempää tästä esittelystä, vaan mennään siihen varsinaiseen aiheeseen. Eli lähtökohta siihen, kun me lähdettiin tätä palvelua rakentamaan, oli, että meillä on tosiaan pieni IT-alan startuppi. Ei semmoinen Amerikka IT-alan startuppi, jolla on miljoona rahoitus heti alkuun, vaan pikkusen pääomaa, millä me lähdettiin tätä startuppia rakentamaan ja tätä palvelua rakentamaan. Eli pienet resurssit alussa. Joten kun me lähdettiin tätä palvelua kehittämään, niin meillä oli mielessä vain yksi asia. Ne oli useampi, mutta pääasiassa yksi asia. Ja raha siinä mielessä, että miten me saadaan meidän jatkuvat kustannukset pysymään etenkin alussa maltillisina. Eli ei ole sitä, ei ole vielä alussa paljon asiakkaita, ei ole sitä alkupääomaa kauheasti, niin miten me saadaan pikkuhiljaa, tai miten me saadaan käynnistettyä tämä niin, että resurssit on maltillisia ja
nämä kustannukset tosiaan pysyvät maltillisina sitä myötä. Ja tätä pidettiin mielessä oikeastaan kaikessa, kun me tehtiin näitä arkkitehtuurisia päätöksiä. Ja toinen, mitä me haluttiin heti alusta lähtien lähteä tavoittelemaan, oli skaalautuvuus. Eli miten me pidetään tämä palvelu semmoisena, että kun käyttäjien määrä, sovellusten määrä kasvaa koko ajan, saattaa tulla jotain tosi suosittuja sovelluksia tänne palveluun, niin miten me pidetään tämä palvelu semmoisena, että helposti voidaan lisätä niitä resursseja sinne uusia palvelimia ja sitä kautta saada se kestämään lisää sitä rasitusta. Ja me lähdettiin liikenteeseen sillä, että me käytiin läpi Azuren hinnoittelumallia. Me käytiin läpi sieltä eri asioita, mitä Azure tarjoaa. Eli siellä Azuressa on laskentatehoa, SQL-tietokantaa, palvelintehoa tai palvelinaikaa. Me käytiin kaikki nämä asiat läpi ja katsottiin, että mikä on oikeastaan halpaa, mikä on kallista. Ja tehtiin semmoinen karkea jako sen suhteen, että Azuressa ja kuten kaikissa muissakin pilvipalveluissa, niin kalleinta on laskenta-aika ja halvinta on tiedon tallennus, eli ne storage-palvelut. Ja kun tämmöinen karkea jako, analyysi oltiin tehty alkuun, niin tätä käytettiin sitten pohjana, kun me tehtiin teknologisia valintoja tämän palvelun rakentamisen yhteydessä. Eli me otettiin tavoitteeksi, että maksimoidaan näiden storage-palveluiden käyttö. Ihan esimerkki siitä, että Azureen tallentaa 165 gigaa tietoa, se maksaa 13 euroa kuukaudessa. Ei ole paljon. Ja toinen juttu storage-jutussa on hyvä, että Azure huolehtii meidän puolesta sen storagein skaalaamisesta. Eli meidän ei tarvitse lisätä palvelimia, jos meidän se palvelu kasvaa suosiossa, jos me hyödynnetään niitä storage-palveluita. Eli Azure huolehtii siitä skaalaamisesta meidän puolesta. Mutta tietysti oli selvää, että jossain vaiheessa me tarvitaan myös sitä laskenta-aikaa. Eli emme kaikkia voida tehdä staattisilla tiedostoilla, jota me vaan tallennellaan storageen ja toivotaan, että palvelu jotenkin siitä maagisesti toimii. Vaan me tarvittiin myös sitä laskenta-aikaa. Ja me tarvitaan sitä käytännössä kolmessa kohdassa. Eli meidän palvelulla on tämmöinen rajapinta, jonka pitää vastata niihin sovelluksista tuleviin viesteihin. Tietysti palvelulla on web-sivut, tämmöinen portaali, mihinkä kuka tahansa voi kirjautua. Ja sitten se varsinainen asiallinen raporttien muodostus. Eli kolme asiaa, missä tarvitaan laskenta-aikaa. Ja laskenta-ajan suhteen niin Azure tarjoaa tosi selkeän hinnoittelumallin. Eli me voidaan nostaa hidasta laskenta-aikaa sieltä, joka on samalla myös tosi halpaa. Tai me voidaan sijoittaa nopeeseen laskenta-aikaan, mutta samalla myös kalliimpaan. Eli kysymykseksi tuli se, että kuinka me voidaan pitää tuo laskenta-aika, siitä kertyvät kulut maltillisina. Ja me päädyttiin siihen, että minimoidaan tuon nopean laskenta-ajan, eli tämmöisen high priority laskennan tarve. Ja kaikki mahdollinen, mitä me voidaan vaan siirtää taustalle, niin maksimoidaan taustalla tapahtuva hidas laskenta. Käytetään niitä halvempia resursseja näissä taustalaskennoissa. Eli me tarvitaan nopeata laskenta-aikaa kahdessa kohtaa oikeastaan vaan. Eli tämä rajapinta, sen pitää pystyä ottaa vastaan tosi paljon viestejä sekunnissa. Ja toisaalta ne käyttäjän web-sivut. Nämä on ne kaksi ainoita asiaa, missä jos me käytettäisiin hitaampia, huonompia ja samalla myös halvempia resursseja, niin käyttäjämukavuus laskisi. Eli nämä oli ne kaksi asiaa, missä me päätettiin, että me satsataan siihen kalliimpaan laskenta-aikaan, että saadaan käyttäjäystävällisyyttä mukavammaksi. Mutta kaikki muu, niin tehdään hidasta ja halpaa taustalaskentaa hyödyntäen ja käytetään sitä Azure Storagea niin paljon hyödyksi kuin mahdollista. Ja tämä oli se meidän taktiikka myös sen toisen ongelman ratkaisuun, eli miten me hoidetaan se skaalautuvuus, miten me ratkaistaan se, että tulee lisää sovelluksia
lisää viestejä koko palveluun. Niin maksimoidaan se taustalla tapahtuva hidas laskenta ja tehdään se niin, että kaikki operaatiot, mitä meidän palvelun pitää tehdä, jota ei tarvitse tehdä reaaliajassa, vaan voidaan vähänkin viivästyttää, niin kaikki nämä operaatiot pistetään Azuren servicebussiin, eli jono on käytännössä. Ja jonon toisessa päässä on iso nippu, mahdollisimman hitaita ja mahdollisimman halpoja palvelimia, jotka vuoron perään lukee sieltä jonosta sen, että mitä pitää tehdä seuraavana. Se tekee sen asian, ottaa seuraavan tapahtuman tai sieltä jonosta ja tekee sen. Eli kaikki mahdollinen tungettiin tuonne servicebussiin ja viivästytettiin se laskenta taustalla tapahtuvaksi. Eli jos meillä oli käynnistyessä mielessä se, että miten me saadaan minimoitua alussa etenkin kustannukset ja miten me saadaan se skaalautuvuus pidettyä kunnossa, niin ne tekniikat siihen oli, että hyödynnetään Azure Storagea, se skaalautuu automaattisesti meidän puolesta. Ja toinen on, että nopeata laskenta-aikaa käytetään vain välttämättömissä kohdissa. Ja skaalautuvuuden maksimoinnissa pyrittiin siihen, että servicebussiin kaikki operaatiot ja tehdään ne taustalla laskennat valmiiksi. Eli ensimmäinen opetus on, että kannattaa etukäteen miettiä, että minkälaisia resursseja palvelussa tarvitaan. Eli minimoidaan se high priority laskenta ja maksimoidaan taustalla tapahtuva halvempi laskenta. Mutta mennään nyt vähän teknisempiin asioihin. Eli aletaan käymään läpi palvelun rakennetta, sitä, että mitä teknologioita siellä ollaan käytetty, minkälaisia valintoja ollaan tehty. Mutta ihan yleisellä tasolla voidaan käydä läpi sitä, että miltä tämä palvelu näyttää. Tämä on ihan normaali, yleisen näköinen malli, eikä sisällä mitään outouksia. Eli käytännössä kehittäjä rekisteröityy tähän palveluun portaalin kautta. Se lisää sovelluksensa, rekisteröi sen sovelluksensa sinne palveluun ja sitä kautta saa itselleen tämmöisen ID:n. Sen jälkeen se kehittäjä lataa tämän Ventus-palvelun klientin siihen sovelluksensa kylkeen ja tekee siitä ihan normaalin käännöksen siitä sovelluksesta ja sen jälkeen pistää sen sovelluksen jakoon Storeen. Ja sen jälkeen, kun käyttäjät lataa Storesta sitä sovellusta ja käyttää sitä sovellusta ihan normaalisti, niin siitä tulee anonyymiä dataa sen sovelluksen kautta tuohon Ventus-palvelun rajapintaan. Eli tyyliin viestejä siitä, että nyt on uusi asennus tai nyt on sovellus käynnistetty. Päivämäärätietoja ja pikkusen sitä, että paljonko on muistia esim. Laitteessa. No, rajapinta ottaa vastaan nämä viestit ja niiden pohjalta muodostetaan raportit ja sen jälkeen kehittäjä voi niitä raportteja käydä lukemassa palvelun kautta. Eli tässä ihan yleisellä tasolla tämä palvelun toiminta ja tosiaan ei mitään erikoisuuksia sisällä. Mutta lähdetään pureutumaan siihen, että miten tuommoinen yksi viesti käyttäytyy täällä palvelun sisällä. Eli mitä sille tapahtuu siinä vaiheessa, kun se iskeytyy tuonne meidän rajapintaan ja miten se päätyy sieltä aina sinne raportille asti. Kun me lähdettiin tuota apia toteuttamaan, niin siinä oli se tärkeä kriteeri just se, että sovellusten määrä kasvaa, sovellusten käyttäjien määrä kasvaa, koko ajan tulee lisää viestejä, niin miten me saadaan se pidettyy semmoisena skaalautuvana se rajapinta. Miten me saadaan kaikki hyöty irti niistä kalliimmista laskenta-aikaresursseista, mitä me tähän rajapintaan sijoitettiin. Ja se ratkaisu siihen oli, että minimoidaan apin vastuut. Eli api tekee mahdollisimman vähän asioita, jotta se pystyy käsittelemään mahdollisimman monta pyyntöä sekunnissa. Ja käytännössä sillä apilla ei ole kuin kaksi vastuuta.
Eli se ottaa sen vastaan, sen sovelluksen lähettämän sanoman, ja tekee sille mahdollisimman nopeata jotain hyödyllistä. Ja katsotaan kohta, että mitä se hyödyllinen asia on. Eli toteutus on, se tapahtuu kolmessa stepissä. Eli API ottaa viestin vastaan, se välittää sen viestin Azure Service-bussiin, ja sen jälkeen kuittaa, että kaikki ok. Se ei tee mitään muuta, ei validoi sitä viestiä, ei tee mitään muutakaan. Eli tosi kevyt rajapinta. Ja teknologian osalta me päädyttiin käyttämään Node.js rajapinnan toteuttamisessa. Ja minkä takia me valittiin sitten Node, eikä esim. AspNet, MVC tai Web Appia. Eli me ollaan kuitenkin aika puhdas .NET-talo. Ja pääasiallinen lähtökohta on, että kun jotain aletaan tekemään, niin meillä on Visual Studio C-Sharp, millä me se tehdään. Niin minkä takia me nyt hypättiin JavaScript ja Node.js? Niin pääasiallinen syy siihen oli taas kerran kustannukset. Eli Node.js:llä on mahdollista käsitellä meidän tapauksessa enemmän pyyntöjä yhdellä palvelimella sekunnissa kuin AspNet-pohjaisilla ratkaisulla. Ja toinen on se, että me voidaan vaihtaa tarvittaessa Linux-pohjaisiin palvelimiin. Eli virtuaalipalvelimissa yleensä niin Windows-palvelimet on kalliimpia kuin Linux-palvelimet. Ja nyt on mahdollisuus sitten siihen, että jos me jossain vaiheessa halutaan, niin me voidaan hyödyntää Linux-pohjaisia palvelimia tämän ratkaisun hostaamisessa. Ja toinen tärkeä tekijä on se, että Node.js on ensimmäisen luokan Azure-kansalainen. Eli Microsoft tukee sitä täysillä. Heiltä löytyy dokumentaatio siihen ihan Azuren kotisivuilta. Löytyy SDK:t viralliset. Ja käytännössä lähes kaikkialla, missä voit käyttää C-Sharpia .NETia, niin voit käyttää myös Node.js. Eli Microsoft tukee sitä täysillä. Ja me tehtiin suorituskykytestejä tämän meidän skenaarion osalta yhdellä palvelimella, että kuinka paljon se pystyy niitä viestejä käsittelemään sekunnissa. Ja ero oli kohtuullisen suuri. Eli Node.js:llä pystyttiin käsittelemään, Node.js on vasemmalla puolella, niin pystyttiin käsittelemään useampia viestejä kuin AspNet MVC-pohjaisella rajapinnalla. Ja kun me laskeskeltiin se siitä, että mitä se tarkoittaa meidän palvelin kustannuksille, niin jos me oltaisiin toteutettu AspNet MVC:llä tämä sama rajapinta, niin se olisi maksanut meille 66% enemmän palvelin ajassa. Node.js:n virallinen Azure-kirjasto löytyy GitHubin puolelta. Se voi ladata sieltä, katsella lähdekoodeja tai voi NPM:llä asennella. Ja vaikka ei kauheasti niin kuin olisi, vaikka Node.js tai JavaScriptikään ei olisi kovinkaan tuttu, niin tuo kirjasto on tosi suoraviivainen käyttää. Eli se on ihan niin kuin parilla rivillä koodia, pystyy käyttämään servicebussia, pystyy Azure Storage-palveluita ja muita käyttämään. Tosi suoraviivainen ja helppo käyttää. Ja jos sitä lähtee hostaamaan sitten Azuressa, niin kuten .NET-pohjaisilla ratkaisuilla, niin tässäkin on tosi paljon eri vaihtoehtoja, miten sen voi siellä Azuressa hostata. Eli käytännössä ensimmäinen vaihtoehto on ihan Azure web-rooli. Sinne voi pistää Node.js-projektin pyörimään. Helpoin tapa ehkä lähteä liikenteeseen on uudemmat Azure websiteit. Ei tarvitse oikeastaan mitään muuta kuin perustaa Azureisen website-projekti ja kitillä tuuppaat sinne se Node.js-tiedosto ja se lähtee siitä pyörimään. Ja kolmas vaihtoehto on, että hyödyntää Azure virtuaalipalvelimia, eli Linuxiin tai Windowsiin pistää Node.js pystyyn. Azure website, vaikka se onkin helpoin tapa lähteä liikenteeseen, niin ei sinänsä voida sitä kuitenkaan suositella sitten tämmöisessä
tuotantokäytössä vielä tässä vaiheessa, eli sinne ei voi asentaa omia sertifikaatteja. Mekin haluttiin, että meillä HTTPS:n yli toimii API, mutta se ei ole mahdollista Azure websiteja käyttää. Sinne saa omia sertifikaatteja asennettua. Me ollaan hyödynnetty noita virtuaalipalvelimia lähinnä. Me pitkään käytettiin Linux-boksia ja siellä tämmöistä Forever-palikkaa. Eli tämä Forever huolehtii siitä, että jos sille Node.js-instanssille joskus tapahtuu jotakin, niin se käynnistää se automaattisesti uudestaan. Muutaman kerran havaittiin se, että se Nodeilla, kun tuli ongelmia servicepussin kanssa, niin se Node kaatui kokonaisuudessa, niin tämä Forever huolehtii siitä, että se pysyi pystyssä. Jos se kaatui, se käynnisti se uudestaan. Ja se oli meillä niin kuin puoli vuotta käytössä ja ei siihen tarvinnut ikinä koskea, tosi vakaa ratkaisu oli. Ja me ollaan nyt palvelimia vähän uudelleen organisoitu, niin me hostataan nykyään Node.js Easin sisällä, eli se on ihan Easy-applikaatio. Ja Easy huolehtii siitä, että se recyclaa sitä Node.js-applikaatioa ja pistää sen pystyyn tarvittaessa. On toiminut myös muutaman kuukauden, meillä on ollut käytössä ja ei ole ollut mitään ongelmia kertaakaan. Eli jos on tarve käyttää niitä kalliimpia resursseja, niin kannattaa pyrkiä siihen, että maksimoi niiden hyödy. Eli miettii, mikä on se oikea teknologia, tekee sitten rajapinnasta. Meidän tapauksessa tehtiin sitten mahdollisimman kevyt ja saadaan enemmän pyyntöjä per sekunti käsiteltyä. No, nyt kun meillä tämä teknologia alkaa vähän hahmottumaan, eli viesti tulee tuonne rajapintaan, rajapinta potkaisee sen servicebussiin, niin katsotaan vähän sitten, että miten se viesti kulkeutuu siitä eteenpäin. Mitä sille tapahtuu ja miten se päätyy sinne raportille. Eli kurkataan tuonne raporttien muodostuksen sisällä. Yleisesti jos raportointia mietitään, niin on, voidaan ihan karkeasti ottaen sanoa, että on kaksi tapaa tehdä raportointia. On tämmöinen map, että reduce-tyyli, missä on iso datamassa jossakin, sieltä haetaan sitä dataa halutussa muodossa, tehdään siihen laskelmia ja siitä saadaan se lopputulos. Eli se on tämmöistä massaraportointia. Ja toinen tapa on tässä tämmöinen pre-aggregated raportointi, eli sitä mukaan kun palvelussa tapahtuu jotakin, niin generoidaan niitä raportteja lennosta. Eli ylläpidetään sitä raporttia jatkuvasti. Ja me päädyttiin tässä palvelun ensimmäisessä versiossa tuohon massaraportointipuoleen, eli tehdään eräajoina massaraportointia. Ja se mitä se sille viestille tapahtuu, niin meillä on se workeri farmi siellä servicebussin toisella päässä lukemassa niitä viestejä, niin se workeri ottaa sen viesti. Ja nyt sille tapahtuu se validointi, eli katsotaan, onko se ok se viesti, onko sitä joku jossain vaiheessa muokannut. Tsekataan muutamia asioita, ja sen jälkeen kun ollaan todettu, että tämä on ihan ok, niin sitten tallennetaan se Azure Table Storageen. Ja Azure Table Storage on nimen perusteella jotain SQL:n tyylistä, mutta käytännössä jotain ihan muunlaista. Eli se on enemmänkin sukua NoSQL-ratkaisuille kuin normaaleille SQL-tietokannoille. Eli Table Storage on käytännössä vain säilö, tai siellä on tauluja, jonne voidaan tallentaa olioita. Tai no, riippuen mitä termiä käytetään, voidaan puhua olioista, voidaan puhua riveistä, voidaan puhua objekteista, mutta käytetään vaikka oliotermiä tässä vaiheessa. Eli tänne Table Storagein taulun tallentaa olioita, ja jokaisella oliolla on ID. Ja jokainen olio tällä Table Storageissa niin kuuluu partitioon. Ja se on kehittäjän vastuulla valita, että miten se partitiointi tapahtuu. Ja kun jokainen
olio kuuluu partition, jokaisella oliolla on ID, niin yhden tuommoisen olion yksilöivä tunniste on se partitio plus se ID. Azure Table Storagein termeen puhutaan partition kiistä ja roukiista. Ja nyt kun meillä on tallennettu sinne yhteen partitioon niitä olioita, iso määrä, niin me voidaan tehdä sinne hakuja. Ja suoraviivaisin ja nopein haku on se, että me haetaan partitiosta vaikka 4 objekti ID:llä 9. Saadaan se yksi olio sieltä. Tai toisaalta me voidaan tehdä tänne laajempia hakuja. Eli haetaan vaikka partitiosta 4 kaikki ne objektit, jossa päivämäärä väli mätsää tiettyyn ja viestin tyyppi tai olion tyyppi on vaikka install. Aikaisemmin mainittiin sitä, että tämä on enemmän NoSQL-tyylinen ratkaisu, tämä table storage. Niin vaikka me samaan tauluun tallennetaan miljoonia vaikka olioita, niin kaikkien rakenne saa olla vähän erilainen. Eli sillä oliolla on omia propertyjä ja ne propertit voi vaihdella ihan oliosta toiseen, vaikka ne on siellä saman taulun sisällä. Ja se, miten me hyödynnettiin tätä table storagea tämän palvelun ensimmäisessä versiossa, oli, että me käytettiin partition kiinä sovelluksen ID:tä. Eli jos sovelluksen ID oli 4, niin se oli kaikkien sitä käsittelevien viestien se partitio key. Ja mitä hakuja me tehtiin tänne palveluun, niin me pääasiassa, kun me tehtiin sitä massaraportointia, niin me haettiin tietystä partitiosta päivämäärärajalla ja sillä olion tyyppi kriteerillä niin iso joukko olioita. Eli me tehtiin massaraportointia eräajona. Ja tämä toimi hyvin sen ensimmäisen 2 viikkoa. Ongelma on siinä, että tämä table storagein suorituskyky näyttää aika lailla tältä. Eli alhaalla, jos katsotaan, että kuinka paljon rivejä on partitiossa, ja yläsarakkeessa menee, että kuinka paljon hakuaika on, niin se aika lineaarisesti menee se käyrä. Eli siinä vaiheessa, kun meillä oli 4 kertaa enemmän rivejä siinä yhdessä partitiossa, niin hakuajat oli 4-kertaistunut. Tämä oli ihan ok vielä sen ensimmäisen 2 kuukautta joissakin sovelluksissa, kun viestejä ei niin välttämättä paljon ollut tullut, mutta sitten kun oli 100-kertainen määrä niitä olioita siinä partitiossa ja hakuajat oli 100-kertaisia, niin oli aika selvä, että tähän ehkä tarvitaan jonkinlainen uusi ratkaisu. Ihan esimerkki siitä, nämä kaaviossa käytetyt laskentaajat on tämmöisestä esimerkistä, että me joulukuussa 2012 haettiin 2012 kesäkuulta etittiin viestejä, jotka oli tyyppiä install, ja me vaan haluttiin siis laskea, että kuinka moni on tämän sovelluksen asentanut kesäkuun aikana. Ja siinä vaiheessa, kun partitiossa oli 10 miljoonaa riviä, ja sieltä partitiosta haluttiin hakea se noin 1000 riviä näillä kriteereillä, niin se hakuaika oli noin 1 tunti 20 minuuttia. Joten me lähdettiin miettimään, että miten me saataisiin tästä table storageista vähän jouhevampi. Ongelma on siinä, että täällä table storageissa on indeksi ainoastaan tällä partition key plus row key -yhdistelmällä. Omia indeksejä ei voi luoda. Ja jos me haetaan jotakin muuta jollakin muilla kriteereillä kuin partition keyllä plus row keyllä, niin se joutuisi kannaamaan kaikki sen partitiossa olevan, kaikki se yhdessä partitiossa olevat oliot läpi, että se löytää ne halutut. Eli partition koko kasvaa, niin haut hidastuu sitä myötä. Ja loogisesti se avain siihen,
että miten me saadaan suorituskyvystä parempi, on se, että meidän pitää pystyä pitämään ne partitioiden koot pienempinä. Ja me muutettiin tätä meidän partitiointimallia syksyn aikana sillä lailla, että me jatkossa partitioitiin data, niin sovelluksen ID plus päivämäärä malliksi. Eli partitio saattoi olla vaikka applikaatio ID4 ja sitten että 2012.06.01. Eli yhden päivän, yhden sovelluksen data löytyy aina per partitio. Ja tehtiin näitä samoja hakuja, taas että kesäkuulta haetaan ne 1000 viestiä, mitkä on sitä install-tyyppiä, niin suorituskyky oli 10 kertaa parempi, ja se oli ihan loogista, koska se joutui käymään läpi tasan 10 kertaa vähemmän viestejä. No okei, tämä oli jo hyvä lisä, mutta edelleenkään hakuajat ei ole mitään maagisen hyviä. Niin yksi helppo lisäoptimointi tähän oli se, että alettiin tekemään hakuja rinnakkain. Eli sen sijaan, että nyt kun meillä koodiin jouduttiin tekemään tietysti muutoksia, eli alun perin kun meillä oli kaikki yhdessä partitiossa, niin me tehtiin vain yksi kysely sinne, että anna meille tällä päivämäärä välillä se data. No nyt kun meillä olikin esim. Kesäkuun data 30 partitiossa, niin meidän piti tehdä 30 kyselyä sinne table storageen. Niin. Alkuun tehtiin niin, että me ihan for itsillä vaan käytiin ne kaikki päivämäärät läpi, tehtiin ne haut ja yhdistettiin se sieltä löytynyt data. Mutta helppo optimointi oli siihen, että pistettiin ne haut menemään rinnakkain sinne. Eli käytettiin parallel kirjastoa ja säikeistettiin ne haut. Eli kokeiltiin eri arvoja, esim. 4 hakua yhtä aikaa. Ja se table storagein suorituskyky sinänsä on parempi kuin se, että tai jos me tehdään sinne yksi haku sinne table storagein, niin se ei vielä niin kuin tuki sitä table storagea. Eli me voidaan tehdä sinne useita hakuja yhtä aikaa, ja me koko ajan saadaan sieltä sitä dataa nopeammin ja nopeammin. Ja kun me kokeiltiin tätä, niin jos me pistettiin 4 säikeellä sinne yhtä aikaa menemään hakuja 4 eri partitioon, niin me saatettiin saada data 3 kertaa nopeammin takaisin. Tätä kannattaa tutkailla, jos haluatte itse käyttää tässä. Niin kuin pääasiassa aina saatiin tosi hyviä parannuksia suorituskykyyn, mutta joissain tapauksissa ei ollut näin ihan maagisen isoja parannuksia. Mutta kannattaa huomioida se, että jos käytätte table storagea, niin valikkaa se partitio sillä, että se partition koko kasvaa hallitusti ja rajoitetusti. No okei, nyt oltiin päästy aika monta kymmentä kertaa parempiin hakutuloksiin, mutta edelleen tietysti oli paljon varaa optimoida sitä datahakua. Eli kun ensimmäinen malli oli se, että partitio oli sovellus, ja toinen malli oli se, että partitio on sovellus plus päivämäärä, niin me lähdettiin miettimään sitä, että onko meillä oikeasti tarvetta hakea niitä kesäkuun viestejä, vanhoja viestejä, jopa puoli vuotta vanhoja viestejä sieltä table storageista, aina kun me tämä raportti halutaan luoda. Joten me päädyttiin ihan suoraviivaiseen ratkaisuun, että kaikki yli viikon vanhat datat tallennetaan Azure Blob Storageen yhteen tiedostoon. Eli massa-ajona, erä-ajona, haetaan partitiosta kaikki yhden sovelluksen yhden päivän datat, muunnetaan ne JSON-formaattiin, zipataan ja tallennetaan Azure Table Storageen, Blob Storageen. Ja nyt kun me tehdään niitä hakuja sinne kesäkuulle, niin sen sijaan, että me haetaan ne sieltä table storageista ne data, niin me voidaan hakea ne yksittäiset tiedostot sieltä blob storageista. Ja suorituskyky tässä oli 10 kertaa parempi, ja se vei myös muistia huomattavasti enemmän, kun se joutui sen koko päivän kaiken datan pitämään muistissa. Ja
tämä oli jo kohtuullisen nopea, ei edelleenkään mitään reaaliaikaista raportointia, eli tämmöistä ei voi tehdä web-serveriltä sillä, että käyttäjä tulee klikkaa, että näytä tämä raportti ja sitten se käy hakemaan Teupostoritsista tai Blobstoritsista dataa, mutta kohtuu nopeata jo ja toimi tämmöisessä eräajo kautta massaraportointimuodossa. Mutta jos mietitään sitä, että haetaan kesäkuulta niitä asennusmääriä, ja nyt on maaliskuu 2013, niin onko aina järkeä hakea sitä niin kuin datamassasta niitä yksittäisiä rivejä, laskea sieltä niitä arvoja ja saada sitä asennusmäärää? Mitä jos me vaan tallennettaisiin jonnekin se, että kesäkuun asennusmäärä tällä sovelluksella on 1000? Ja me lähdettiin muuttamaan tätä palvelua siihen malliin tai siihen suuntaan, että sitä mukaan, kun niitä viestejä tulee meidän sovellukseen, niin me ylläpidetään tämmöisiä dokumentteja, ja ne dokumentit toimii meillä raportointidatana. Eli uudessa mallissa kaikki viestit tallennetaan edelleen Azure Table Storageen, mutta se on vain tämmöistä raakadataa. Sitä kautta ei tehdä mitään raportointia. Sen lisäksi, että meillä on se Table Storage, niin meillä on dokumentteja, jonne me lasketaan koko ajan niiden uusien viestien vaikutusta siihen dokumenttiin. Eli esimerkki dokumentti, mitä me ylläpidetään, saattaa näyttää tällä. Eli sovellus ID:llä 2. Tämmöinen päivämäärä, asennusmäärä on 1000. Se on käynnistetty 13 200 kertaa ja poikkeuksia on ollut 3. Niin tämän tyylisiä dokumentteja alettiin ylläpitää. Ja näitä päivitetään sitä mukaan, kun niitä sanomia tulee meidän palveluun. Ja me ylläpidetään näitä raportointidokumentteja MongoDB NoSQL-kannassa. Ja MongoDB on tosi hyvä ratkaisu siihen, jos on tämmöistä niin kuin datan analysointitarvetta. Eli sinne on vuosien saatossa lisätty tosi paljon tämmöisiä ominaisuuksia, joilla justiin yritetty taklata näitä ongelmia, mitä syntyy, kun yritetään datamassaa analysoida. Ja niin ehkä tärkeimmät ominaisuudet MongoDBssä on tähän liittyen niin atomiset operaatiot ja aggregation framework. Niin kurkataan tuota atomisia operaatioita ihan esimerkin kautta. Eli C-sharp-koodia, eli MongoDBtä pystyy käyttämään C-sharp-ajurilla tosi helposti. Ja tässä koodissa ensinnäkin määritellään hakukriteerit, joilla me halutaan se dokumentti hakea sieltä MongoDBn sisältä. Eli me hakukriteerit on sovelluksen ID ja päivämäärä. Sitten me määritellään, että mikä se meidän atominen operaatio tähän dokumenttiin on. Tässä tapauksessa se on update, eli päivitys, ja tarkemmin ottaen ink, eli kasvata. Ja me kasvatetaan tuota install count arvoa, mikä siellä dokumentissa on, niin 1. No MongoDB hoitaa tämän niin, että jos siinä se löytää sen dokumentin, mutta siellä ei ole install count arvoa, niin se luo sen automaattisesti sinne arvolla 1. Jos ei se löydä koko dokumenttia, no se luo sen automaattisesti tämän yhden operaation suorituksen aikana. Ja lopputuloksena meillä MongoDB:hen kertyy tämmöisellä koodilla, niin kun sitä ajetaan useita kertoja päivässä, niin se kasvattaa tuota install counttia. Ensimmäinen ajo siitä luo sen dokumentin ja määrittää sen install countin 1 ja muut ajot vaan päivittää sitä install counttia 1. No tämä ei ole kauhean vaikeaa, varmaan monilla muillakin ratkaisuilla tämän pystyisi tekemään samantyylisen, mutta MongoDBssä sillä voi tehdä aika mielenkiintoisia muitakin ratkaisuja. Tässä on koodiesimerkki siitä, että me yhdessä dokumentissa ylläpidetään sovelluksen käynnistysmääriä niin, että ne on jaettu käyttäjän maan mukaan, ja sitten maan alla on vielä sen sovelluksen käynnistäneen laitteen valmistajan nimi ja sen alla
vielä sen laitteen malli. Ja sitten sieltä löytyy se, että monta kertaa tällä laitteella tässä maassa on tänä päivänä käynnistetty tämä sovellus. Eli ihan pari riviä koodia. Ja lopputuloksena on, meillä dokumenttiin alkaa kertyä sellaista dataa, että suomalaiset on käynnistänyt tätä sovellusta Nokian puhelimilla Lumia-mallilla vaikka 100 kertaa ja jollain toisella Nokian puhelimella 200 kertaa. Eli se tosi hienosti osaa tehdä tämmöisiä syviä dokumentteja ihan yksinkertaisella update-lauseella. No muuten MongoDB sopii myös tähän niin kuin analyysidatan ylläpitämiseen hyvin esim. Capped Collection-ominaisuuden avulla. Eli siinä, missä SQL-tietokannossa puhutaan tauluista, niin MongoDBssä puhutaan kokoelmista, eli collectioneista. Niin meilläkin on palvelussa tämmöinen raportti, mistä me halutaan näyttää, että mitkä on ne 500 viimeistä viestiä, mitä se palvelu on ottanut vastaan. Eli tämmöistä raakadataa. Niin me voidaan määrittää tämmöinen Capped Collection ja antaa sille tieto, että tähän kokoelmaan mahtuu vain 500 dokumenttia. Ja se MongoDB huolehtii siitä, että kun tulee se 501 dokumentti, niin se poistaa sieltä se ensimmäisen dokumentin ja pistää se 500 sen tilalle. Tai 500 ensimmäisen. Eli vähän niin kuin tietokannan taulu, jolle voisi määrittää, että kuinka monta riviä tähän mahtuu, ja se automaattisesti huolehtii, ettei se määrä ylity. Ja toinen mahdollisuus on, että me voidaan määrittää time to live-arvo kokoelmalle. Eli kun me tallennetaan sinne dokumentteja, niin me voidaan kertoa, että tämä dokumentti katoaa automaattisesti täältä kokoelmasta, kun se oli viikon vanha. Jos me halutaan vaikka ylläpitää jotain poikkeuksia viimeisen viikon aikana tyylistä dataa, niin me voidaan määrittää, että kaikki, tai me tehdään dokumentti per päivä, ja me määritellään, että kun dokumentin päivämäärä on yli viikon vanha, niin se tippuu MongoDBn toimesta automaattisesti pois sieltä kokoelmasta. Ja mainittiin aikaisemmin se aggregation framework, niin sillä voidaan tehdä näihin dokumentteihin helposti ajoja, tämmöisiä niin kuin summauksia, keskiarvolaskentaa. SQL-tietokannathan loistaa siinä, että niillä voidaan tehdä helposti laskelmia tietokannan riveihin, mutta MongoDBssä samoja asioita hoitaa tämä aggregation framework. No jos MongoDBtä haluaa ajaa Azuressa, niin MongoDB tukee sitä hyvin. Heidän tämän tuotteen kotisivuilta löytyy erikseen ohje siitä, että miten saat Azureen MongoDBn, ja heillä on tämmöinen virallinen Azure-asennusohjelmakin. Se asentaa sen MongoDBn Worker Role-palveluna, ja oli tosi helppo asentaa, mutta oma kokemus oli, että se ei kauhean erityisen hyvin toiminut. Eli siinä vaiheessa, kun otti remote desktopin sinne palvelimelle ja kävi katsoa, niin se asennusohjelma oli saanut kaiken tehtyä ok, ja se MongoDB toimii ihan ok, mutta se oli jäänyt se asennusohjelma jumittain sinne ja vei puolet CPU-ajasta. Voi olla korjaantunut jo tähän mennessä, mutta kannattaa tsekata, että miten se toimii. No me ollaan ajettu MongoDBtä virtuaalikoneissa, meillä oli pitkään ne Linux-boksit ja pidettiin siellä MongoDBtä, ja nyt me ollaan siirrytty Windows-bokseihin, niin siellä toimii MongoDB ihan yhtä hyvin. Se on Windows-servisenä asennettuna. Ja kannattaa myös tarkistaa tämä uusin vaihtoehto, josta ei ole omaa kohtaista kokemusta, mutta tämmöinen web-saitti, niin sieltä löytyy valmiita virtuaali-imakeja, joihin on asennettu joku tuote. Sieltä löytyy esim. MongoDB-tuote. Eli virtuaali-image, mihinkä on asennettu MongoDB ja konfattu kaikki kuntoon, ja napin painalluksella se tekee sitä Azureen sulle uuden virtuaalikoneen, mitä sä voit lähteä käyttämään. Mutta jos tätä mallia lähtee käyttämään, niin kannattaa tarkistaa se, että miten se MongoDB on sinne konfiguroitu. Eli se on Ubuntu asennus, missä se MongoDB on. Ja näissä Azure-virtuaalikoneissa on semmoinen iso ongelma, että niissä se pääkovalevy, missä se, niin kuin se, tässä
päädata sisällä, tai on se käyttöjärjestelmän data on, niin se on tosi hidas se levy. Siellä ei pysty käytännössä tekemään oikeastaan mitään. Ja jos tämä on konfiguroitu niin, että tämä MongoDB on sillä Azuren käyttöjärjestelmän kanssa samalla partitiolla, niin sitä ei voi suositella kyllä mihinkään käyttöön. Eli kannattaa tarkistaa toi, että miten se asennus oikeasti menee, jos tuota VM-depottia hyödyntää. Eli jos teet table storagea hakuja ilman partition key plus row key -yhdistelmää, niin lopeta ja tee semmoisia hakuja vain, jos on tosiaan pakko. Ja hyödynnä datan hakemisessa ihan muita ratkaisuja. Me käytettiin esim. Blob storagea ja me ollaan käytetty MongoDB. No, niin me tiedetään, että kun viesti tulee rajapintaan, se päätyy sieltä servicebussin kautta Azure Table Storageen ja ehkä MongoDBhen. Enää oikeastaan on jäljellä viimeisenä palasena se, että miten käyttäjä niitä raportteja sitten saa luettavakseen. Eli miten tämä portaalipuoli, miten tämä raporttien selaus toimii. Ja tässä on ehkä semmoinen oudoin ratkaisu. Ja se on se, että kaikki ne raporttisivut, mitä käyttäjä portaalissa selaa, on staattisia HTML-sivuja, jotka on generoitu jo etukäteen. Eli käyttäjä kirjautuu sinne portaaliin. Siinä on ihan kirjautumisruutu ja se on ASP.NET MVC:llä toteutettu portaali. Se näkee listauksen omista sovelluksistaan, mitkä se on rekisteröinyt sinne portaaliin. Ja se on ihan ASP.NET MVC:llä toteutettu, missä on kontrolleri ja on näkymä. Ja siinä vaiheessa, kun se klikkaa jotakin sovellusta ja siirtyy sen sovelluksen raportteihin, niin ulkoasu pysyy samana, mutta siinä vaiheessa se ei olekaan enää siellä ASP.NET MVC:n puolella puhtaasti, vaan se saa luettavakseen staattisen HTML-sivun, joka on generoitu jo aikaisemmin. Eli kaikki se raportointidata, mitä meillä on, niin me generoidaan siitä HTML-sivuja, ja ne sivut tallennetaan Azure Blob Storageen. Eli siis kokonaisuudessaan se sivu. Kaikki ne navigointipalkit, mitä siinä näkyy, niin ne on osa sitä yhtä staattista HTML-sivua. Ja se ASP.NET MVC:n portaalin toiminto, mitä se tekee tässä, niin se lataa sen sivun sieltä Blob Storagesta ja semmoisenaan näyttää käyttäjälle. Eli yksi kontrolleri, jossa on yksi metodi ja siihen metodin sisällä se saa sen metodikriteerinä sen, että mikä sovellus, mikä raportti, ja sitten se hakee niillä tiedoilla staattisen HTML-sivun Blob Storagesta ja työntää sen käyttäjälle. Ei mitään, se ei lisää siihen sivuun mitään, vaan se sivu on kaikin puolin valmiin. Ja tietysti siinä sivussa käytetään JavaScriptia ja kaikkea muuta, eli se näyttää ihan dynaamiselta ja siinä on tosiaan sama layoutti kuin siinä muuallakin portaalissa, mutta että se on jo valmiiksi laskettu se sivu aikaisemmin. Ja se, miten me tämä tehdään, nämä sivut valmiiksi, niin me käytetään tämmöistä Grace-kirjastoa, joka on vähän niin kuin ASP.NET MVC offline tai toisaalta tämmöinen niin kuin template enkine. Eli me voidaan HTML-templateit toteuttaa Razor-syntaksilla, ja ne varsinaiset raportit me voidaan toteuttaa C-Sharpilla ihan puhdasta .NET-koodia. Eli tämmöinen yksi Grace-moduuli niin hakee sieltä meidän Table Storageista tai MongoDBstä sen datan, laskee sieltä datasta niitä arvoja tarvittaessa ja antaa vaikka JSONina sen datan takaisin tuolle Grace-komponentille. Eli nyt kun meillä on se HTML-template tehty Razorilla ja sitten meillä on tämä raporttidata, niin tämä Grace yhdistää sen datan ja sen HTML-templatein yhdeksi kokonaiseksi HTML-sivuksi.
Ja mikä tavoite meillä on tässä ollut, niin on ollut suorituskyky. Eli siinä vaiheessa, kun raporttia mennään selaamaan, niin ei tarvitse tehdä tietokantahakuja muuta kuin, että validoida, että saako tämä käyttäjä oikeasti tämän raportin ladata. Se kaikki on valmiiksi laskettuna. Ja ainoa viive oikeastaan on siinä, että kuinka kauan kestää, että se kontrolleri saa sen staattisen HTML-sivun. Kauan siinä menee, että se lataa sen tiedoston sieltä Blob Storageista ja saa työnnettyä sen käyttäjälle. Ja me ollaan laskettu, että keskimäärin tai mitattu se, että keskimäärin siinä sivun lataamissa menee 10-25 millisekuntia, jonka vuoksi se palvelun käyttö pysyy tosi jouheena. Ei tarvitse mitään muuta kuin ladata se yksi tiedosto ja esittää se käyttäjälle. Tähän vinkkinä, niin kun meillä on se yksi kontrolleri, missä on se yksi metodi, joka hoitaa tämän koko jutun, niin se kun muutettiin async-tyyppiseksi, niin se kolminkertaisti suorituskyvyn. Eli siinä vaiheessa, kun se lähtee hakemaan dataa sieltä Blob Storageista, niin jos siinä vaiheessa tulee pieni viive, ja jos siinä vaiheessa se webipalveli voi ottaa vastaan seuraavan pyynnön, niin saadaan suorituskykyä paljon paremmaksi. Eli viimeinen lessons learned tälle päivälle. Kannattaa miettiä, että voisiko sitä Azure Blob Storagea hyödyntää webipalvelimena. Ja aikaisemmin jo mainittiin, niin se Azure Storage-palvelut skaalautuu Microsoftin toimesta, tai Microsoft skaalaa meidän puolesta tätä storagea. Eli me ei tarvita uusia palvelimia, jos meidän storagein käyttö kasvaa, vaan Microsoftin skaalaa tai Azure skaalautuu automaattisesti. Ja Blob Storagea voi hyödyntää ihan suoraankin web-palvelimena, eli sinne voi niitä HTML-tiedostoja pistää, CSS-tiedostoja, JavaScriptia, ja sen voi määrittää, että se on publikki, se Blob Storage, jonka jälkeen kuka tahansa voi mennä sinne web-osoitteeseen, missä se HTML-sivu on, ja se näkee sen web-sivun sieltä. Eli se toimii köykäisenä web-palvelimena. Tai kuten me tehtiin, meillä oli tämmöinen AspNet MVC-tyylinen proxy siinä välissä, joka haki sieltä Blob Storageista sen datan ja hoiti sen validoinnin myös, että onko käyttäjä oikeudet kunnossa tähän tiedostoon. Mut vielä ihan yhteenvetona, niin kustannusten säästämiseksi niin kannattaa pyrkiä minimoimaan nämä high priority -laskenta. Kaikki mahdollinen kannattaa siirtää taustalle. Jos käytät Azure Table Storagea, niin se partitiointi ja rakenne kannattaa miettiä. Ja kannattaa huomioida se valittujen teknologioiden vaikutus myös sen palvelun kustannuksiin. Esimerkiksi meidän tapauksessa se, kuinka paljon me säästetään sillä, että meillä on Node.js-palvelimia eikä AspNet MVC. Mutta enempää ei ole asiaa tässä, ja mielellään, jos on kysymyksiä, niin voidaan käydä niitä nyt läpi. Ja ennen kuin unohdan, niin tässä on se, tässä ei ole sitä web-linkkiä, mistä pääsee antaa arvosteluja, mutta tuosta QR-koodilla niin varmaan pääsee oikeaan sivuun ja voi käydä antamassa arvosanan tälle esitykseen. Mutta olisiko kellään kysymyksiä? Mä voisin tämän mikin tuoda. Toivotaan, että tämä toimii tästä suoraan. Mä en tiedä, mistä tämä pistetään päälle, mutta joo, eli kuinka merkittävä otetaan tuosta. Kuinka merkittävä oikeasti on se kustannus säästämisessä palvelimissa? Kuinka paljon sitä kannattaa tunata, koska eikö se toimi jotenkin kuitenkin niin, että kun sulla se yksi palveli on, niin sä maksat sitä koko ajan, vaikka se sitä ei kuormiteta koko ajan. Joo, eli kysymys oli se, että kuinka paljon sitä saavutetaan hyötyä, että tunataan se yksi palveli maksimiinsa sen sijaan, että
annetaan sen vain olla niin kuin normaalia asetuksella ja muilla kaikilla. Niin no meillä on ollut semmoinen tavoite tässä, että kun me kerran maksetaan siitä yhdestä palvelimesta koko ajan, tapahtui siellä mitään, niin me ollaan pyritty siihen, että siellä tapahtuisi koko ajan jotakin. Eli me pistetään sinne niin paljon palveluita pyörimään tai sovelluksia pyörimään kuin mahdollista. Koska tämä Azuren projektit ja kaikki ne oletuksena vähän suosii sitä mallia, että aina kun sä teet jonkun uudenkin pienen rajapinnan tai uuden sovelluksen, niin sä tarvit uusia palvelimia ja niistä lähtee niitä kustannuksia menee. Niin me ollaan lähdetty siihen, että meillä on omia virtuaalipalvelimia, vaan se rajattu määrä ja niihin pistetään ne kaikki meidän palvelut ja yritetään ottaa niistä yksittäisistä palvelimista kaikki hyöty irti. Toivottavasti vastas edes. Kiitos. Onko muita kysymyksiä? Joo, mäpäs tuon tähän. Eli mitä suuruusluokkaa on nämä teidän kustannukset näistä kaikista, niin kuin storage, service bus ja virtuaalikoneet kuukaudessa? Noin suunnilleen. Joo, eli kysymys oli, että kuinka paljon meidän kustannukset tällä hetkellä on tuohon Azureen liittyen, niin en ihan tarkkaan voi euromääräisesti sanoa, että paljon meillä menee. Mutta että vaikka me ollaan kuinka pyritty optimoimaan sitä niin kuin laskenta-ajan käyttöä, niin sieltä ne kustannukset edelleen kertyy. Eli storage, vaikka me hyödynnetään sitä lähes joka paikassa, me hyödynnetään servicebussia, niin kuin kymmeniä miljoonia viestiä ja saattaa olla kuukaudessa, niin niistä ne kaikki kustannukset on ihan minimaalisia verrattuna siihen laskentatehoon ja siitä kertyviin kustannuksiin. Siinä mikissä ei ilmeisesti. No ei sitä kuljetella sitten enää se ympäri, mutta onko vielä kysymyksiä? Joo. Kuuloksi sieltä tarkemmista syitä, että minkä takia te päädyitte hostaamaan Azuressa omia virtuaalikoneita, ettekä esimerkiksi kustomoi niitä webroomeja sillä tavalla, että ne palvelisivat paremmin teidän käyttötarkoituksia? Joo, hyvä kysymys. Eli siis webroolia, jos käytetään, niin siellähän pohjimmillaan ihan virtuaalikoneet alla. Ja niihin voi asentaa mitä tahansa, mitä voi muihinkin virtuaalikoneisiin asentaa. Ja meillä oli oikeastaan, jos mä kuvaisin meidän nykyisen infrastruktuurin, niin meillä on oikeastaan oma domaini tehty niistä virtuaalipalvelimista. Ja meillä on oma domaini sen takia, että me IIS-iä käytetään niin, että meillä on monta IIS-instanssia ja jokaisella IIS-instanssilla on ne omat web-sivunsa niin kuin omalla kovalevyllään. Ja meillä on käytössä tuo Windowsin semmoinen DFSR-palvelu, joka replikoi niitä tiedostoja web-palvelimelta toiselle automaattisesti. Ja eli jos joku web-softa lisätään, niin se automaattisesti replikoituu jokaiselle meidän web-palvelimelle. Jos joku web-softa päivittää jotain tiedostoa, niin se replikoituu automaattisesti kaikille niille palvelimille. Ja tämä on semmoinen teknologia, joka vaatii sen, että Windowsissa Windowsit on kytketty domainiin ja ollaan havaittu, että se on toiminut hyvin. Toinen vaihtoehto olisi ollut tosiaan tämä, että oltaisiin lähdetty kustomoimaan niitä worker- ja webrooleja enemmän. Mutta nähtiin, että ehkä se on lopulta helpompaa kuitenkin hyödyntää niitä IIS:n ja Windowsin valmiiksi rakennettuja tapoja, kuten tämä tiedostojen replikointi ja web-servereiden tämmöinen load balancing. Se jatkokysymys, mutta nyt sitten joudutte rakentamaan sen sovelluksen skaalautumisen ihan niin kuin itse. Eli te ette saa sitä hyötyä, että webroolia automaattisesti skaalautumisen. No siis me ei saada sitä sillä lailla, mutta me saadaan napin painalluksella kuitenkin web-palvelin pystyyn, joka sitten saa automaattisesti sinne replikoituu kaikki ne web-sovellukset ja sitten se tulee sitä kautta automaattisesti. Joo, tähän liittyen käytännön vinkki.
Websiteit on verrattain tuore tekniikka Azuressa, minkä takia ne ei muun muassa tuo, niin tässä saa sertifikaatteja. Ja. Tästä johtuen niin on olemassa sellainen open source-projekti, WebRolle Accelerator, joka tekee just tämän. Ja. Se nostaa pystyyn sellaisen easy fasadin, että sinne voi publisoida Visual Studiosta useampia saitteja, ja se replikoi itse ne postalointin kautta kaikille. Joo. Me tutkittiin sitä, jos oli deprecated, jos siinä vaiheessa. Joo, ja siitä on nyt tullut projekti, joku Microsoftin kaveri ylläpitää sitä, ja se on niin kuin lähtenyt sitä forkkaamaan, ja se voisi olla ihan ok, mutta me saatiin hyvin pystyyn tämä meidän oma virtuaalipalvelin infrastruktuuri, niin ei olla sen jälkeen lähdetty sitten tutkimaan näitä webrooleja enää enempää. Minkä takia päädyitte MongoDBhen vertaisesti esimerkiksi muihin vastaaviin Ravenin? Joo, me käytiin RavenDBtä, sillä me oikeastaan aloitettiin ja sitten vaihdettiin MongoDB. Eli RavenDBtä, se oli viime vuoden syksyllä, kun me sitä käytettiin, niin siinä oli vielä semmoisia teknisiä haasteita, jonka takia me ei sitä sitten päädytty käyttämään. Eli se, mitä olen lukenut, niin ne on korjaantunut ne kyseiset ongelmat. Eli siinä se datasta sen laskennan tekeminen oli tosi haastavaa ja hankalaa, ja se yleensä pysähtyi se laskenta kesken kaiken, kunnes sinne tietokantaan teki taas muita hakuja. Eli se niin kuin nukahtaa se kanta kesken laskennan. Mutta tämä on ilmeisesti korjattu uusimmissa versioissa. Ja sen takia päädyttiin MongoDB. Meillä on 20 sekuntia vielä aikaa, jos on lyhyt kysymys. Mutta jos ei ole, niin voi tulla tässä juttelemaan ja Twitteristä ja muilta tavoittaa. Ja iso kiitokset kaikille osallistumista.